Moi. Tervetuloa tänne mun harrastushuoneeseen. Täällä mä korjailen näitä. Sen takia mulla ei ole hirveästi aikaa osallistua noihin kulttuurisotiin. Mutta nyt muutama sana tästä Kaikki äidistäni -näytelmästä. Kuten tiedätte, siinä miesnäyttelijä oli valittu näyttelemään transvestiittiä. Eli miestä, joka pukeutuu naisten vaatteisiin ja näyttäytyy naisena. Transyhteisö ei ollut kunnolla paneutunut asiaan, luuli, että siinä miesnäyttelijä näyttelee transnaista ja lähetti mielettömän kiukkusia viestejä Kansallisteatterin pääjohtajalle. No, Kansallisteatterin pääjohtaja perehtymättä asiaan ilmoitti, että joo, nyt me tehdään näin, että lykätään sitä ensi iltaa, vaihdetaan se miesnäyttelijä pois. No sitten kun hän oli perehtynyt asiaan, niin hän peruutti tämän ensi illan peruuttamisen ja peruutti tämän miesnäyttelijän vaihtamisen. Mikä on tarinan opetus? Että vaikka haluaisi olla kuinka edistyksellinen ja kuinka suvaitsevainen, ja varmasti transyhteisön ihmiset on kärsinyt paljon, niin ehkä Kansallisteatterin pääjohtajan asemassa olevan ihmisen pitäisi ensin saatuaan palautetta perehtyä asiaan ja vasta sitten tehdä siihen liittyviä johtopäätöksiä. Eilen eduskunnan kyselytunnilla puhuttiin koulukiusaamisesta, eli kouluväkivallasta usein. Aihe on tietysti hirveän monimutkainen, eikä siihen ole mitään helppoja ratkaisuja, mutta muutama asia mä en ymmärrä. Kun OAJ on vaatinut, että rehtorin pitäisi voida muutamaksi päiväksi vapauttaa tämä kiusaaja koulutyöstä, niin miksei tämmöistä uudistusta tehdä? Edes muutamaksi päiväksi. Uhrihan joutuu varmasti, jos paha paikka on, niin muutamaksi päiväksi jättämään koulunkäynnin väliin. Toinen asia. Oikein pahassa paikassa niin voi käydä niin, että uhri joutuu vaihtamaan koulua. No miksei mieluummin niin päin, että ainakin joissakin tilanteissa se kiusaaja olisi se, joka joutuu vaihtamaan koulua. No tähän ministeri Andersson sanoi eilen kyselytunnilla, että ei Suomen lainsäädäntö mahdollista. Hei, haloo ministeri Andersson. Meillä on hallitus ja eduskunta sitä varten, että ne säätää uusia lakeja. Ja kolmas asia. Hallitus meinaa laittaa 150 miljoonaa euroa vuodessa oppivelvollisuuden pidentämiseen, eli siihen, että kansanedustajienkin lapset saa ilmaiset koulukirjat. Miksi ei käytetä näitä 150 miljoonaa euroa vuodessa varhaiseen puuttumiseen, varhaiseen tukeen ja niiden auttamiseen, jotka oikeasti on vaikeuksissa koulutaipaleillaan? Ruotsin demarihallitus esitteli ensi vuoden budjetin. Kuten Suomessa, sielläkin budjetti on noin 10 miljardia euroa elvyttävä. Mutta Ruotsissa elvytetään osin veronalennuksella, melkein 3 miljardilla eurolla, kun taas Suomessa on sanottu kokoomuksen ehdotuksille, että ei veronalennuksilla pidä elvyttää. Sen lisäksi Ruotsissa julkinen talous olisi uudelleen tasapainossa jo parin vuoden päästä, kun taas Suomessa edes 10 vuoteen, ei hallituksen tavoitteen mukaan, olisi julkinen talous tasapainossa, vaan se jää ei seuraavalle, vaan sitä seuraavalle hallitukselle. Olenkin ajatellut esittää presidentti Niinistölle, että hän tekisi Ruotsin kuninkaan kanssa kaupat. Vaihdetaan demarit päittäin. Otetaan me Ruotsin demarit ja annetaan nämä meidän demarit sinne. Ei muuta. Moi!